Pettersson. Köyhä tulee sieltä. Kaikki tervetuloa takaisin mun kanavalle ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tää ollaan Olympiaterminaalilla ensimmäistä kertaa tänä vuonna autospottaamassa. Tänään on nyt kausi virallisesti avattu. Tänään lauantai, kello on jotain 1 tällä hetkellä. Ja jos on itse asiassa hyvä porukka jo autoin saman tien, niin tekaan taas pari tuntia tuttuun tapaa. Näitä on kyseltykin, että milloin tulee taas spotteluvideo, niin nyt tehdään semmonen. Ja pari tuntia tässä katsellaan, mitä autoja näkyy. Ja kuvaillaan ohjaajavat autot ja näin. Pilkissä. Pilkka possu. Mähän meinasin missä. 360 oli siellä. Joo. Tää ihan vaan tosta läpi sen viimeks kerran. Joo. Tää on läpi vaan. Läpi ajo. Ei siinä mitään, siitä tulee seuraa. Niin, kasi, mutta ei melkein niinku oikein saa. Näkyisikö tuolla? No siellä vilas. Kysyisi ykkönen missä? Niin kuin siis kokkonen. Aapen. Tärs kutunut. Siirtoelämä. Nyt kuvataan Petrin toivomuksesta. Pikattu. Terve! No joo, terve. Kaveri on puoli tuntia no. Kyllä, ei! No terve! Pirkka Pors. Jujojet. Jujojet. Entäs S-llä jujojet? En mä sitä. Ei. Onks se Panamera joku pääsikö? Pää perve. Pansku. Pansku. Ei se mitään, kun otan koira. Kyllä se vähän yritti antaa. Vähän joo. Pitäisikö 8 minuuttia kuvata koiraa, niin se olis mainoksetkin. Joo. Pedigree. Mä en nyt oo kauhean hereillä ollut. Aina kun on mennyt joku auto, niin... Se on just tuossa. Kivaa meidän. Niin. I30N. Koks, koks. Tuleeks tänne? Tule. On kyllä hyvä. Vaanis tuulen alapuolella niin tulee sieltä jos tulee. Vakio putki. Se on vakio. Vakio. Se on ikkuna kiinni, se on liikkunut. Ilman liiku mihinkään. Vakio. Täällä on kolme ruutua. Meikälä on kolme.
Petrin poro näyttää. Niin viime videossa Petri sanoi, että putkia ei tulla vaihtamaan, niin nyt on sitten uusi tilasto. Kyllä. Kyllä, niin hieno. Eli siitä tulee video vielä. Joo. Milloin ne tulee? Varmaan kuukauden päästä. Kuukauden päästä? Sitten kuvata. Joo. Ei mikään ihan paha, mutta ei se nyt mikään, on siinä vähän jo niinku kilometrejalla. Joo. Muutama Porsche. Ei siinä, varmaan jatketaan matkaa tästä myöskin. Joo. Oli kiva, kun pääsit sinne päin kävelemään. No niin, tässä kaikki tällä kertaa kauempaa kerkeä olemaan spottailemassa. Ihan hirveästi ei autoja näkynyt. Ja oikeastaan aina kun joku auto tuli, niin mä en just ollut silloin valmiina, niin jotkut klipit saattoi olla vähän huonoja. Sori siitä. Mut ei mitään, näitä tulee tänä vuonna paljon lisää näitä spottailuvideoita. Kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olitte tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ylös. Muistakaa myöskin tilaa mun kanava, niin pysytte aina ajan tasalla, kun mä laitan uuden video. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte, ja nähdään taas ensi kerralla. Moi!